Iltapäivä. Lähepä mukaan, olis kakkua tarjolla. Perkele, viinaa pitää juua. Jos et sinä heti tuu ulos, niin minä kaajan tämän taloon. Joo, ei jaksa kattoo sun naamaas. Varmaan lisääkin! Älä, älä, älä! Three weeks later. Sä kyllä yks kyrvän syyn. Oro. Jumalauta! Voi vittu! Haista paska! Painu helvetti! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Painu vittuun, saatana.
helvet. Joo. Joo. No ei jaksa kattoo sun naamaa. Ja se teki sitten niin paljon kuin... Minulle tasa-arvo, mä en oo sitä, että kahtien persestä tulloo paska. Saa kiitos käynnä. Yeah.